ääni on vaan niinku... Voidaan pistää aloitusta. Noniin. Ollaanko me valmiita? Joo. Parempi? Ehkä. New game. Don't forget, some things mustn't be forgotten. There's a shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Jos päästäis vihdoinkin tää läpi. Kuinka pitkä tää on? Mä en tiedä, en mä ikin mennyt tätä läpi. No. Ja nyt aletaan tasollista. Noniin. Sä oot Daniel. Tai me ollaan Daniel. Me olemme Daniel. Jos haluaa ajatella sitä. Okei. Tuplapersonaalisuus. Miksi sitä sanottiin? En tiedä. J or quicknessista me mennään. No diaries. Mementos. Follow the liquid trail by church. Okei. Siellä on niinku täys päivä ja ukkostaa ulkona. Tai jostain tulee valo. Tänne piti mennä. Hyi kun tää menee. Okei. Mistä It's on? just the wind. Ah, Siellä on... Mikä se on? Tinderbox. Mitä se tekee? Sitten kun me saadaan öljylampua, niin sitä käyttää. Niin kannattaa kerätä mahdollisimman paljon. Ai tässä oli tää purkkausmekanismi. Okei. Mikä siellä huoneessa? Ihme, tästä motion blur tai joku tämmöinen. Ei, se onkin se noukuttu muistaakseni. Sä rikoit sen. I hate this. It doesn't fit to my decor. Push. Mikä on toi? Hyvä. Illan jälkeen. Pökkööpesä. Mikä? Istuuko se skootterin pää? Eikö se... Ihan hyvä Jenni. Istuuko se skootterin päällä? That's quite good. Ei mä enää pahoin unimaan tästä. No eikä. Ihan netti tää peli, kun saa asetukset maksimiin. Hei. Hey, Daniel, get up, man. Get up, man. Ain't scary. Toi heikko tuolla toi. Pahanteisesti. Mitä? Come on in, se aukesi.
Voinko ottaa tuo? Ei. Näkin näet sieltä. Se juttu. Tää onko se? Siellä on tuo semmoinen. You were when standing in darkness to descend into this slowly train. Turn no lights and something search for it. Okei, eli joo. Eli jos on kauhean kauan pimeässä, niin sit sekoon päästään vai? Vissiin. Okei. Mä haluan nyt säästää kaikki tinterukset. Miksi? Koska niistä tulee pulaa myöhemmin. Archives. Kirjoja. Menes musta pistää flashlight päälle. Mitä se on? Jotain muuta pitää Torakuun. Ennen kuin Torakuun näyttänyt. Jotain ykköminkiä ei siinä. Niin, me voidaan sytyttää niiden lightboxia, mutta ei mitään. Nyt? Voidaanko nyt laittaa tänne? Jee. Jos me kuitenkin tuon nyt säästettäisiin. Joo, mut hyvä. Onko se? Joo. Sinne. I hate boots. Minä en luo mitään. Andrew writes everything. Daniel. Daniel. Hyvä muisti. Andrew hates. No niin, kyllä varmaan. Ne voi Andrew. Andrew Ryan. Who's Andrew? Kuka on Andrew, Jenni? Pois. Hei, sä voit sytyttää noita, eiks voit? Jonkin. Kuluuks niin sit sä? Nyt kulta Tinderboxissa. No joo, ei mä sit. Vaan? Miks sä tärisit? Tai miksi toi tärisee? Miksi se aukeaa? Ei se aukeaa. Aika hyvin niinku toi. Ne on hyvät voimat kyllä joo, tolleen heittää. Onks näissä melkein jokaisessa kaapissa ollut luuta? Tää on tykätty siivota. Ilmeisesti. Oil. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Okei, eli siis Jotain me ollaan menossa murhaamaan. Alexander. Mut niinku... Kuka se on?
Kenen tää talo edes? En mä tiedä, kun sitä ei ole, se ei mulla ikinä oikein selvinnyt, kun mä pelasin sitä. Ja tosiaan en ole mennyt läpi asti. Ja niin helvettiin ei pitää tulla. Niin joo, tästä taisi olla tää. Vai oliko? Tuolla oli. Koska toi se oli pitkä. Joo, käytävä pimeä käydä. Tule sisään. Meillä on kahvia ja pullaa. This door slams. Nyt tää tulee niitä mankiaisia, eiks tuukkiin? Ei niitä ihan vielä tainnut tulla. Musta se on joku viinikellari, mistä niitä kerran tuli. Niinku tuo vai? Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Onks tää tilan nimi toi Brennenburg? Tai sen läheisen kaupungin nimi taisi olla Brennenburg. Okei. Täis nyt kiva mennä läpi, koska tää on vissiin ihan hyvä pelistoppa. Pelasitko sä se toisen? Sen lisäosa? Ei, en pelannut. Se joku Pix. Niin taisin katsoa, kun Jokki pelasi sillä. Ai. Mä muistin ihan, että sä pelasit. Ei, en pelannut. En ole ihan varma, mihin suuntaan pitää mennä. No varmaan siinä alas, mut... Täällä vähän... Siellä oli joku... Vain se. Viinikellari. Ei sinne sitten. Ei vielä, sinne on mentävä. Sinne on mentävä. Laboratory. No sinne. Muista pitikö noihin kaikkiin menee ne mitä myöhemmin. Okei. Mitä se sano? Let go of me vai? It won't budge. Archives. Siinä oli rappuset, hei, alas. Hei, takaisinpäin. Tuolla. Mä katsoin, että toi striimi näyttää tosi tummalta nyt. Niin näyttääkin. Hei, kato, se on tommonen. Mä vaihdan täältä ensiksi. Ensiksi pikkasen valosammaksi, koska tosta ei näe kyllä kukaan mitään. Katsotaan muuttuuko. Won't budge. Onks nyt? Kyllä se kohta tossa, niin kestää hetki itse. No vai näyttääkö se vaan, kun se on siellä ylhäällä niinku toi... Pitäisikö laskea tätä? En mä pystynyt kutaan päällä, mutta ton mukaan se näyttää ihan hyvältä. Okei. Viinikellari. Ei! Laboratorio. Tai miksi sä menet sinne vaan, missä nää... Laboratorio piti mennä muistaakseni myöhemmin. No miksi sä mennyt siitä, Mennään mikä huokku punaisena se oli? Se mistä... Siinä piti mennä myöhemmin muistaakseni. Mennään laboratorioon. No kun se näytti ihan, että siinä olisi kolmen kerran siihen tuli se puheenjohtaja. Mun muistaakseni siinä päässä asui myöhemmin.